Hyvää huomenta arvoisat katsojat. Tässä juuri aamun näkkileipä syötynä ja kahvia otetaan. Nyt mä otan tämän maitohappopillerin myös. Joo, eli sehän oli sunnuntai-päivä ja tänään on ensimmäinen päivä ilman antibioottia. Katsotaan, miten hommat etenee tästä sitten. Toivon mukaan niin tauti olisi kukistettu ja vaiva ohi, mutta mittaillaan tässä kuumetta päivän myötä ja katsotaan miten hommat etenee. Morjes vaan Jokisamppa, onko lauantain sujunut mukavissa merkeissä eilen? Joo, iloinen asia tässä on se kai, tai en tiedä onko se iloinen asia, mutta asia kuitenkin, niin paino on pudonnut 6 kiloa tässä umpisuolijuttujen aikaan, niin 6 kiloa on lähtenyt pois. Eli kohta on tässä mennä alle 110. Ei mulla nytkään mikään järkyttävä ruokahalu ole, että varovaista on tämä syöminen. Niin saa nähdä, meneekö alle 110 kiloa. Siitä on kyllä aikaa, kun on viimeksi ollut 110. Siitä on hyvin kauan aikaa. Huomenta vaan Katja ja Sir Officer, no niin ja tättärää. No, onpahan taas nimimerkki. Mutta ei toki tuomitse. Nimimerkkejä on kaikennäköisiä. Joo, tänään tosiaan siis ensimmäinen päivä ilman antibiootteja ja paino on pudonnut sen. No, sairaalassa kun mitattiin paino, niin se näytti jopa 118 kiloa, koska oli niin paljon nestettä, ne pumppasi koko ajan. Niin mutta sanotaanko näin, että normipaino mulla oli kai se 116,5. Pitkän aikaa oli sitä luokkaa, se vähän vaihteli. Ja nyt oli 110,5. Eli kyllä siinä selkeästi on tultu alaspäin, se 6 kiloa on lähtenyt. Nyt on vähän hankalaa, kun mulla yöstä loppuu sitten noin reijät tässä kohtaa. Tänään täytyisi katsoa sitten jotain verkkareita jalkaan, niin ei toi varkut on yksinkertaisesti lötköttää päällä ja yöstä loppunut reijät, niin ei jaksa sen kanssa tapella. Sehän tuossa on, kun paino putoo, niin vaatteet rupeaa roikkuu päällä hyvin nopeasti. Huomenta vaan Sami. Paino tippuu vielä, kun antibiootit loppu. Niin, antibiootit loppu. Tänään on ensimmäinen ilman antibioottia. Jokin sun lökäfarkut on muotia. Ne voi olla Jokisamppa, mutta en mä pysty niillä kävelemään kyllä. Että se on. Ei tässä iässä pysty Jokisamppa lökehousuja vetää, kompastuu omiin housuihinsa, kun kävelee. Ei siitä tule mitään. Miettikääpä, kun löytyisi niitä 90-luvun, 80-luvun niitä tuulipukuja. Voi että ne oli hyviä. Semmoiset kun osti, niin ei tarvinnut mitään muita vaatteita. Ne kerpas vapaa-aikaa. Ja se oli hieno aika se 80-luvun, kun mietitte, että jos oli tämmöinen normaali jantteri, niin meni eteenpäin. Ja sitten se yhtäkkiä kävi hakemassa tuulipuu itsellä ja uudet lenkkarit, niin se oli heti urheilijan näköinen. Oli se hieno aikaa. Ei tarvinnut mitään tyhjäpäiväisiä kuntosalikortteja hommat. Runne kukee farkut jalas, mistä roikkuu polvissa kalsaset vilkkua. Niin. Mutta eikö niissä kuulu olla ilman kalsonkeja niissä roikkuhousuissa, että takapuoli paistaa? Tuulipukutanssit ennen vanhaa. Joo, se oli hieno aikaa 80-luvun ne tuulipuvut. Mulla oli semmoinen violetti tuulipuku ja tumma violetti tuulipuku ja semmoinen tietty kiva kahina siinä oli ja muu, niin se oli kyllä hieno asusta.
Tietysti aina Suomessa on se, kun keksitään joku hieno asuste, niin sitä aina ruvetaan pilkkaamaan. Sama se miesten vyölaukku, mikä on maailman paras keksintö ulkomailla, niin se on helppo pitää mukana ja tavarat siinä. Niin. Tuulipuku oli hieno. Ei mulle toki sen ajan tuulipuvut enää mahtuu, se on sen verran kasvanut tässä vuosien aikaa. Jokisauton roikkufarkut pidetään normikohdassa ja ne roikkuvat silti. Onko Jokisampalla roikkufarkut? Kyllä mä tänään aion jotkut housut hommata, niin pitäisikö mun ottaa siitä pieni shorts-video, millaiset housut hommaa tänään. Kyllä mä lähden sillä mielellä, että tänään pitäisi saada jotkut vähän väljemmät housut jalkaan. Että farkut on vähän silleen, ne on omalla tavallaan ne on hieman nyt löysäksi jäänyt ja sitten vyön kun kiristää vielä hömpykälästä, kiristää liikaa mahaa, niin ne ei ole kivat päällä. Ai sulla on, mutta ei niin isot kuin ennen ollut. Okay. Sulla on Jokisamppa keski-ikäinen, hei, housut pienenee. Aikoinaan 70-luvulla oli näitä V-farkku, oli maailman tärkein farkku. Eli se oli sellaiset farkut, missä oli V-kuvio tuossa polven päällä. Se oli tärkeä olla. Ja sitten tuli niitä pillifarkkuja. Ja sitten tuli näitä porkkanafarkkuja. Ne oli kyllä hyviä kanssa. Että se oli vähän niin kuin tällaisten, no ei se ehkä lökähousujen esi-isä ollut, mutta ne oli semmoiset, mitkä alhaalta oli niin kuin tiukat ja sitten ylhäältä antoi vähän periksi. Niin porkkanamalliset farkut, ne oli kyllä hyvät. Mutta nekin sitten äkki jossain vaiheessa siirtyi siihen, että puntit oli jo leveämmät, että meni huonoon suuntaan. Niin ja toki sitten oli 70-luvulla ne pirun leveät puntit. Joo, sekin vaihe oli. Että kyllä nuo farkut on elänyt renesanssia koko ajan. Niin 80-luvun kivipestyt farkut. Niin jossain vaiheessa tuli farkkuihin se, että ne pitää olla valmiiksi kulutetut, joo. Mä itse kun aikoinaan Wranglereet ostin, ne oli hyvin tärkeitä, että ne oli niin kuin ihan siniset ne farkut. Eli sanotaanko näin, että kun pisti semmoiset Wranglerit jalkaan ja lähti liikenteeseen, ja sitten jos sattui satamaan vettä, niin jalat oli ihan siniset, kun se vähän väri lähti farkuista aikoina. Mutta muuten se oli kyllä hieno systeemi. Katjan mielestä 501 oli ykköset. Mulla ei ole ikinä sopinut noin 501 jalkaa, että ne ei niin kuin vaan ole sopinut mulle. Mulla oli jotkut 506 oli jossain vaiheessa, mutta 501 ei ole minulle istunut jalkaa. Sen takia varmaan mun on vaikea löytää nykypäivänäkin kaupasta sopivia housuja. Jokisamppa 2000 meni yläasteen farkut ylältä alas asti taso leveä. Joo, sekin vaihe niissä oli kyllä. Kyllä. Ai Katjalla oli 501. Mullakin on muutamia kavereita, joilla oli 501, mutta ne ei sopinut mulle jalkaa. Että niillä oli helppoa, kun ne sai silloin jossain vaiheessa Tallinnasta niin 501 ja sitten nappileviksiä. Kuuko kysyi, että mitä ruokaa tehdään tänään? No en osaa Kuuko tuohon sanoa. Sulla on rapulat päällä siellä. Niin Jokisampalla on nyt Jack and Jones Josephit farkut. Joo, ei sano kyllä mulle mitään. Mutta mä ajattelin tänään, jos löytäisi jotkut verkkarit. Kevät alkaa, niin ruikkurunnari alkaa liikkumaan verkkareissa. Ai Kuuko on päissään, kun pelikaan. No sähän asut siinä pohjoisessa, niin sähän voit vaikka kaivaa vaikka hirvenlihaa pakastimesta.
Niin ja Kuuko täytyy sanoa sen verran, että en minäkään asu Tampereella, eli mä muutin jo viime vuonna pois Tampereelta. Kun muistatte näitä mun junamatkoja, niin silloin tuli muutettua pois Tampereelta, että tämä on vähän tämmöinen vapaa-ajan asunto, tämä toinen, että 2 kämpän loukussa. Tai en tiedä, onko se loukku, mutta kuitenkin. Eli en ole ollut enää tamperelainen, viime vuonna jo muutin pois Tampereelta. Mutta Tampereella tuli asuttua kyllä, niin, mitä sitä tuli, 16 vuotta asuin Tampereella. Ja Tampereen sisäisiä muuttoja oli aika monta, mutta nyt oli se päätös sitten, että ei, Tampere ei ole loppusijoituspaikka, eli tai se päätös tuli viime vuonna. Että oli 2 mahdollisuutta, joka muuttaa Espanjaan tai sitten Suomessa jonnekin. Ja pitkällisten harkintojen jälkeen päätyttiin siihen, että muutetaan Suomessa. Eli Espanja olisi ollut liian haastava. Ja miettikäs nyt, jos olisi Espanjassa ollut tämä umpisu oli puhjennut, niin kyllä siinä olisi kyllä haastetta ollut. Voi helvetti sen. Vaikka olisi mikä vakuutus ollut, niin kyllä olisi ollut haastava tilanne, kun ei osaa espanjaa. Mutta Premier Fantasy mun menee kyllä ihan päin persettä. Tästä rupesi nykiin tämä kuva. Ja uudestaan, no niin. Voi helvetti. No niin, täällä ollaan taas. Näköjään pimahti tää tietokone taas. Ja nyt kuva tökkii vieläkin. Katsotaan se. Noin. Ei kuulu. Tehdään noin. No niin, nyt kuuluu ainakin ääni. Joo, tää kämähti tää tietokone taas. En tiedä mikä tässä nyt on sitten taas. Mutta kyllä se tästä. Tämän kanssa on taisteltu tässä monta kertaa. Ja ehkä se tästä. Katsotaan nyt, alkaisiko se tosta. No niin, nyt taas ollaan jokin samppa tää. Mä oon oppinut nämä pikkukujeet, että tämä väli katkaisee nyt ja sammuttaa tietokoneen ja käynnistää uudestaan. Ja sitten täytyy vähän temppuilla tuon kameran kanssa, niin kyllä tämä sitten lähtee tästä. Toistaiseksi, kun teettää vähän tämmöistä ylimääräistä hommaa tässä. Se on tää tietokoneessa on jotain vikaa. Se voi olla, mä nyt epäilen tässä vahviten, kun mulla on mä ostin ton uuden näppäimistön tähän, missä piti erillinen ohjelma asentaa siihen. Ja se sitä haluaa koko ajan päivittää sitä helvetin näppäimistön ohjelmia, niin mä otan tänään pois ton ohjelmiston, ja jos ei se toimi ilman sitä, niin sitten pitää hankkia jostain kirppikseltä näppäimistö siihen. Se on tietysti vähän riskialtista ostaa kirppitorin näppäimistö, koska monesti nuo näppäimet on ollut kämpässä, missä pyöritetään röökiä ja kaikkea muuta, niin ne voi olla aika tuoksahtavia näppäimistöjä. Et ehkä sitten joku halpa näppäimistö tuolta kaupasta, se on ehkä sitten se seuraava. Tänään mä otan tuon ohjelmiston pois tästä, kun mä epäilen, että toi siihen tekee, että se sitä lähtee päivittämään kesken lähetyksen. Ja on tosi kyllä
epämiellyttävää. No joo, nämä on näitä. Emilillä näppäimistö läppärissä kiinni. No tää ei ole Emilin läppäri. Niin. En mä tiedä auttaako, jos mä pidän tietokoneella lähetystä ja vien näppäimistön läppäriin. Niin. Tai toistepäin. Joo. Nyt hiiri pomppii tuolla ihan hulluna. Noniin, rauhoitu. Mutta varmaan tänä vuonna jossain vaiheessa täytyy sitten uusia tämä tietokone, mutta ei ole nyt oikein. Se on oikeastaan, niin kuin sanotaanko, näitä kuluja on nyt vähän liikaa. Eli tämä sairaalan lasku ei ole vielä tullut, mutta se on varmaan semmoinen kyllä, että no periaatteessa sekin on hyvä, koska niin, se on hyvä, kun mulla on paino pudonnut 6 kiloa ja nyt kun menee rahat tuonne terveydenhuoltoon, mulla ei ole varaa ostaa niin ruokaa, niin se helpottaa tätä painon alentumaa. Että ehkä tämä on kohtalon juttu tässä. Katja kysyy, mitä mieltä olette, kun suomalainen bändi edustaa Ruotsia Euroviisuissa? No joo, siitä on varmaan paljon erilaisia mielipiteitä. Mun mielipide on, että kyllä oli harvinaisen paska kappale, että eikö Ruotsi nyt parempaa pystynyt? Eli siis oli kyllä huono kappale. Ja niin semmoinen kliseinen ja surkea kappale, niin miten on mahdollista, että Ruotsi on antanut tommoseen mennä tuonne Euroviisuihin? Käsittämätöntä. Eikä tule pärjäämään sieltä toi kappale, se on huono. Kyllä tuo Erika Wikman on parempi kappale, jos näistä nyt sanoisi. On tämä useamman vuoden vanha, en muista milloin tämä on hankittu. Ja sitä on päivitetty ja sitä on fiksattu ja tehty kaiken näköistä, mutta ne vaan tulee jossain vaiheessa tiensä päähän. Ja jos laitan nakkiin juustopalat, niin ei hiiri enää hyppi. Joo. Periaatteessa juuston syöminen on kyllä nyt kokonaan poissa. Että jotenkin tuntuu, että ei toi juustokaan sovi oikein ihmisvartaloon. Jani sanoi, että ei sinulla paljon ole tippunut. Painoin vielä vuosi sitten 96 ja nyt 58. No joo, ei siihen verrattuna, ei kyllä ole. Ei nyt, mutta on se kohtuullisen paljon kuitenkin, että 6 kiloa tässä. Onko tässä nyt 2 viikkoa mennyt? Ei ihan 2. No torstaina taitaa tulla 2 viikkoa. Miten tämä nyt menee? Eihän tässä muista. No 6 kiloa 2 viikossa, on se nyt kohtuullisesti. Ja hei, missä on se ensimmäinen sättiläinen, joka sanoo, että nesteet on lähtenyt? Missä hän on? Ei ole kukaan vielä sanonut. Mutta mä sanon itse kyllä, että osa tästä painon pudotuksesta on selkeästi, että mä oon syönyt niin huonosti, kun ei vaan niin kuin pysty syömään. Eilen esimerkiksi illalla oli puuroa ja musta herukka soppaa, niin mä pystyin 2 ruokalusikallista 3 syömään siltä illalla. Ei se kovin paljon kyllä ole. Katja uskoo, että tästä voi tulla Suomi-Ruotsi-taistelu, kuten pari vuotta sittenkin. En mä siihen usko kyllä, Katja. Oli se aika paska kappale. En millään kyllä usko. Mutta hei, Katja, taas ollaan eri mieltä tästä asiasta. Ja katsotaan sitten, kumpi on lähempänä totuutta. Jokisamppa on alkanut lenkkelemään enemmän, painon putoaa helpommin. Kyllä se syöminen on se iso juttu tuossa painon pudotuksessa. Se on sama lenkkeilijä tai kuntosalilla tai mitä tahansa tekee, vaan se vaan mitä suuhunsa laittaa, niin se on se, millä se paino oikeasti putoaa parhaiten. Katja sanoi, että kaikille tiedoksi Jaana Taideaitta on vaihtanut nimeen, ei ole enää fake, ei ole mikään fake. Niin, totta, jo mä en edes huomannutkaan. Jaanan jutustelut Taideaitassa, niinpä onkin joo. Okei. Joo, mäpä tarkistan sen saman tien tässä. Mä en edes huomannut tota.
Olen väliin käynyt Jaanan kanavalla, mutta en mä ole kiinnittänyt huomiota kanavan nimeen, kun. Joo, mutta tuossa ylhäällä lukee vielä Jaanan taide, että tuossa bannerissa. Joo, totta. Totta, Turiset Katja, joo. Jaana sanoi, että näin on, pitää välillä päivittää kanavaa jotenkin. Oi. Joo, sullahan ei tarvitse niin pitää, sulla on aika hyvä kanava Jaana, niin ei tarvitse sisällön puolesta niin kuin hirveästi päivitellä. Mutta kyllä sitten kun monta vuotta on, niin mäkin just muuten katsoin 9 vuotta, tämä kanava on ollut jo, tuli 9 vuotiset onnittelut Googlelta tämän kanavan suhteen. Niin se on aina, että sitten täytyy olla hieman jotain aina uusia kuvioita jossain vaiheessa. Ja mullahan tuli aikoinaan ne shorts-videot, siihen mä innostuin ja se oli hyvä linja. Ja nytkin heti kun pääsin tuonne ulos, niin kävin kuvaamaan muutamat ratikat. Että se on omalla tavalla se mun shorts-videon juttu on noin ratikat tällä hetkellä. Mutta kyllä kanava aina, siis kun monta vuotta tupettaa, niin kyllä se aina pikkasen muuttuu johonkin suuntaan. Se on ihan selkeä juttu. Vaikka ei olisi tarvettakaan, niin kyllä sitä tulee aina mietittyä, että jos tekisi ton noin ja ton näin ja niin. Mitäs Jaana olet mieltä, jos alkaisit tekemään, mun on vaikea, ehkä mä en sano tätä, koska Jaana luulee, että sitten, että mä haluan jotenkin, että hän muuttaisi kanavassa. En toki halua. Eli mutta mä mietin vaan, että mikä voisi olla aika kova juttu tuolla erillinen semmoinen videospektaakkeli. Mullakin itsellä niitä jonkun verran on sellaisia tehty. Joo. Katja sanoi, että kerro vaan mielipide. No, katsotaan, jos Jaanakin haluaa kuulla mielipide. Sanotaan sitten, mä muuten rupean. Ei ole tarkoitus millään tavalla ohjaa eikä opastaa eikä neuvoa, mutta Jaana sanoi, että rauta kiitos. Niin mä mietin, kato, kun Jaanakin on, sanotaanko tässä iän puolesta vähän niin kuin paremmalla puolella, niin miettikää, jos Jaana alkaisi tekemään tämmöistä niin kuin kuntovinkkejä vanhoille naisille, semmoisia videopätkiä, niin varmaan kyllä olisi suosittuja. Toki sieltä tulisi aina niitä haukkumisia ja muita, mutta niitä tulee aina sama mitä tekee. Eli ei se mikään ole, mutta niin semmoinen, kun täällähän pystyy YouTubesta tekemään noita soittolistoja, niin kuin mullakin on, niin sehän ei sotke kanavan nykyistä kuvioa millään tavalla, jos se teet erillisen soittolistan, missä on Jaanan reippailuvinkit tai joku tämmöinen, niin sinne kertoo sitten yli 60 naisen treeni ja tämmöistä niin kuntojuttuja, ne kyllä varmaan kiinnostaisi ihmisiä. Niitä on jonkun verran, mutta sanotaanko ei noin iäkkään ihmisen. Että ne on yleensä tuommoiset nuoret, kun tekee vanhemmille ihmisille, ja se nyt ei oikein, mä en oikein sitä tiedä sitten. Mutta jos itse on niin ton ikäinen ja sitten aloittaa vaikka kuukauden kuntokuuri ja tekee siitä videosarjan, niin se olisi kova. Kuntoon vinkit, joo. Semmoinen kuukauden itse ryhdistäytyy ja tekee semmoisen jutun, niin varmasti olisi kiinnostavaa kyllä. Uskoisin näin. Mutta en tarkoita sitä, että siis miten kanavan linja muuttuu. Sulla on hyvä kanava nyt ja hyvin noin livet ja muut, niin se on ihan hyvä. Mutta semmoinen, jos tulee semmoinen, että mitä tässä nyt tekisi, niin mullakin on itsellä toi videon käsittely, pitäisi sitä taas. Oikeastaan mulla on seuraava juttu, mitä mä ajattelin tehdä. Ja sopii se Jaanallekin, en mä sitä sano. Niin mä ajattelin tehdä tekoälyllä erilaisia videoita, niin se on mun seuraava juttu, kun mä tästä tervehdyn kunnolla, niin jaksaa sitten istua tässä tekoälyn kanssa taistelemassa videoita. Se mua kiinnostaa noin teknisellä puolella. Että esimerkiksi tämäkin kuva tässä taustalla on tehty tuolla Geminillä. Eli mä laitoin vaan Geminiin, että tee kuva, hieno luksusasunto, niin se teki tämmöisen.
Eli kyllä nämä tekoälytaustakuvat ja tällaiset on kyllä helppo nykyisin. Gemini mä nyt käytin. Mä oon käyttänyt Tude Dance STXL ja sitten Abonen Fireftyä ja Vitsnos Alcentria ja Pue ja Pikaa. Mutta tämä Geminillä saa kuvat kyllä aika hyvin aikaiseksi. Katja, sä oot ainahan voinut tosiaan ehdotuksia heitellä ilmoille, niihin voi joko tarttua tai olla tarttumatta. Just näin. Aivan näin, kyllä. Se on totta. Miten kävi vakiossa? Olisiko siinä 9 ollut oikein? Ja tänään on vielä vakio 2 meillä tulessa, mutta tuo Premier Fantas on mun näkyy päin persettä. Kun ei tiedetä eikä osata, niin eihän siinä mitään osaa sanoa. Katsotaanpa 13 pistettä. Onko se Katja tämä kausi taputeltu 9 sija tällä hetkellä? Ja Katjakin on pudonnut 5. QK on noussut tuolla kyllä. Joo, saa nähdä pysyykö 10 joukossa. Taitaa olla, että Premier Fantasy on mun osalta taputeltu. Mä tein noita siirtoja ja vaihto, kaikki meni päin persettä, niin siinä ei oikein mitään ole tehtävissä. Enkä mä nyt ala räpläämään, että antaa nyt olla tolleen. Voi olla, että pysyy 10 joukossa, voi olla, että ei pysy, mutta tämä kausi meni. Mä pääsin 5. sijalle ja siinä oli hyvä, miksi mä lähdin muuttelemaan mitään. Ja se on juuri näin, kun puhuttiin tuosta Jaanan jutustaideaitassa kanavasta, niin kun kanava on hyvä, niin sitä ei kannata silloin muutella, sekin pitää paikkansa. Eli sekin on, sekin on totta, Jaana, kun sulla on hyvä kanava ja se on hyvin kasvanut, niin ei kannata oikeastaan tällä hetkellä muutella mitään, mutta sitten kun tulee nyt tyhjiä hetkiä, niin sitten vasta. Ja sama mulla tuossa Premier Fantasyssa meni tekee muutoksia, vaikka ei tarvinnut, niin päin persettä menee. Jaana on innostunut tekemään perunarieskoja, se innostaa. Joo, voisi itsekin kyllä tehdä perunarieskoja. Joo, mä en oikein, että jostakin tuntuu, että mulla ei toi ohra käy, eikä no, ei mulle kyllä käy vehnä, jos pystyisi perunarieskan tekemään ilman jauhoja. Kai sekin mahdollista on. Voisi muuten kokeilla perunarieskaa tehdä johonkin vihannespohjaisesti. Se voisi muuten onnistua, joku porkkanapohjaisesti toi perunarieska. Onko Jaana kokeillut muuta kuin, että et laita mitään jauhoja sinne? Jokisamppa, sä oot mitään mieltä, kun joskus uutisoida syömällä laidet. Niin. No siinä on ajatus se, että mitä syö. Mutta kyllä mä sanoisin näin, että Jokisamppa, jos katsoo näitä niin sanottuja kasvisruoan ystäviä, yleensä on aika lihavia kuitenkin, että jos kasvisjutuissa ja muuta, niin elimistö vaatii vähän enemmän sitä sisältöä ruokaa, niin sitten niitä tulee syötyä enemmän ja aika useasti sitten ylipaino johtuu ihan kasvisruoasta. Uistelija on autopesussa. Tuliko Matiakselle video autopesusta? Muistitko irrottaa anteeni? Mulla on video, kun mä unohdin ottaa anteeni irti, niin se oli entinen anteeni. Se oli kyllä hauska juttu. Ja vesi tuli sisään autoon. Ei saata. Kaikkea sitä sattuu, kun ei käytä hattua. Moni olisi varmaan niin polttanut pelihousunsa, kun vie auton pesu ja antenni lähtee ja vesi tulee autoon, mutta vaan se nyt naurattaa vaan, ei siinä mikä siinä. Katja, sä oot kuuluisa autopesu, joo kyllä. Ai uistelija ei ole piiskaa katolla, okei. Sulla on se takana se semmoinen Batman-tyylinen kohoutuma, niin sanotusti. Muuten hei, arvoisat katsojat, huomasitteko, että Suomen yleisurheilijat pärjäsivät aika hyvin?
Eli mä en tiedä kilpaileeko ne vielä, mutta täytyy kyllä, no ei mulla ole sitä hattua, niin ei voi nostaa, mutta niin täytyy kyllä sanoa, että toi Lampela tuossa seiväshypyssä, niin hän teki 2 uutta omaa ennätystä ja siinä on monellekin suomalaiskilpailijalle esimerkkiä, kun mennään kansainväliseen kisaan, niin siellä ylisuoritetaan, niin oli kyllä hienoa. Täytyy kyllä kehua, että hienosti toimittu. Ja olihan siellä muitakin hyviä suorituksia. Mutta sitten oli tämä korkeushyppääjä, mikä epäonnistui aika huolellisesti, mutta hän sanoi, että hänellä oli kaikennäköisiä vaivoja ennen sitä. Ja onhan se selkeä, että jalat, jos on juntturassa, niin ei siellä niin hypätä. Ai niin, Jaana tekee maissijauhosta. Mikä partajogurtti? Mikä on partajogurtti? 2 munaa ja suolaa, ei tarvitse kuin vähän laittaa jauhoja lusikalla pelille. 250 lämpöä 20 minuuttia. Niin muussia, joo. No mikä on partajogurtti? Sitä en kyllä tiedä. Onko se kreikkalainen jogurtti, se partajogurtti vai mitä? Tänään Saaka Vanninen viisottelussa. Okei. Toivotaan, että hänellä menee hyvin. Ja Niin, joo, sitä meinasi, että partui turkkilainen jogurtti. Mites muuten kävi tälle näille naisaitureille? Mulla on mennyt ihan ohi se. Eikö ne eilen juossut ne aituritkin? Mites niille kävi? Eilen tuli lähdettyä tuossa 10 jälkeen, mä otin antibiootit niin nukkumaan ja nukkumaan, niin jäi katsomatta noin kisat. Että tässä on vähän menty silleen, kun on tämä tauti ollut tämä vaiva, niin kun nukuttaa, niin silloin nukutaan ja sitten kun ei nukuta, niin ei nukuta ja niin edespäin. Joo, Reikkalainen jogurtti. Haarala kaatui ja Horski oli 5. No siinä ei sitten oikein hyvin mennyt. Se ei sitten mennyt oikein hyvin. Eli periaatteessa tuo Lampelahan yllätti. Mitä suistelija, yllättikö Lampela sinut? Myönnätkö? Minä myönnän kyllä suoraan, että yllätti minut kyllä. Että, kun mä katsoin, kun hän hyppäsi ennätyksessä, niin sitten mä mietin, no ei se nyt enää seuraavasta kyllä mene. Että hyvä suoritus noinkin, mutta kyllähän se hyppäsi vielä se seuraavastakin yli. Että kyllä oli, siinä oli oikein semmoista kilpailuhenkeä hänellä, että viimeiseen asti taisteli. Oliko siinä sisua nyt Lampelalla, että pystyi tuommoiseen suoritukseen? Kun puhutaan suomalaista sisusta, niin kyllä maailmassa on joka paikassa sitä sisua, että se on nimeltään erilaista, mutta se on ne taistelutahto, että kyllä sitä löytyy joka maasta kyllä. Muistan, että yllätin todella, että tulihan se hymykin kun onnistui. Se on pihdannut hymyään niin kauan, että tulee onnistuminen. Harmi, ettei ihan mitaleille, mutta sillä nyt ei ole merkitystä, että 2 uutta omaa ennätystä. Niin kiva lähtee hänelläkin kesän kilpailuihin. Varmasti sponsorit jonossa on oven takana ja niin edespäin. Hyvä näin. Tuosta. Jaana, sä meillä, kun on keliakia-ihmisen gluten-free leivät on paljon kalliimpi kuin perunareskaan, on nykyään tullut vähän nuukaksi. Joo, mä oon itsekin tehnyt paljon noita gluteenittomia, luontaisesti gluteenittomia ruokia, niin kyllä se maksaa vähän enemmän, kieltämättä. Mutta ja sitten on vaikea saada, siis mä en ole onnistunut vielä tekemään gluteenittomia pullia hyviä, että niistä ei vaan tule pullia.
Kyllä niitä pystyy syömään, jos pistää paljon voita ja sokeria, mutta semmoista hyvää pullaa ei saa kyllä gluteenittomista jauhoista. Se ei vaan ole hyvä. Eli näin se vaan on. Se maku, ihmisen maku on semmoinen, kun on pienestä asti tottunut nisua syömään, niin sitä ei oikein pysty korvaa gluteenittomasti. Se vaan on näin. Mutta monet muut ruuat kyllä pystyy hyvin tekemään. Huomenta vaan Piiparin. Joko Piiparin on päässyt pois sairaalasta vai vieläkö sä oot? Mitäs täällä lukee? Sääilmoitus juuri myönnetty. Windows ilmoittaa, että sääilmoitus on juuri myönnetty. Piiparinen kysyi, oletko itse maalannut tuon taulun? Joo, tämä on mun ykkösteos. Tämä on mun teos. Tämän nimi on Näkymä särkä. Se tuosta särkän, niin mikä tämä nyt on tämä? Mikäs tämän Tornitalon nimi nyt oli tämä? Timpurihan sen tietäisi, mikä se Tornitalon nimi on. Mikä hitto se nyt oli? No mä en nyt muista sitä, mutta olkoon sitten vaikka näkymä Näsin neulasta. Mutta tuossahan onko selkeästi niin taloja, että se pitäisi olla se näkymä sieltä Tullintorin kupeesta, mutta mä en muista kyllä mikä se rakennus on nimeltä. Ei oikein tarvinnut siinä käydä, niin ei ole jäänyt mieleenkään. Onko toi kakkoskoti? Joo, tää on kakkoskoti. Laitetaan seuraavaan lähetykseen ykköskoti sitten. Tämä on tämä Tampereen vapaa-ajan kämppä ja sitten se toinen kämppä, niin laitetaan siitä sitten taustakuva. Mutta joo, tosiaan Tampereen tuli asuttua 2008-24, niin 16 vuotta tuli asuttua Tampereella. Tämä on se pitkä rupeama. Ai niin, Luminaru, joo, okei. Vitsi, en muistanut millään. Mutta tosiaan 16 vuotta tuli Tampereella asuttua ja onhan se pitkä rupeama. Eli 2008 ja 2024 niin Tampereella ja Tampereellakin monessa eri paikassa. Ja nyt on vain vapaa-ajan mesta Tampereella enää. Sitä on siirrytty sivistyksen pariin. Joo, mutta ei siitä sen enempää, ei se oikeastaan kuulu tänne YouTubeen, missä sitä asuttu. Parhaintahan ne juorut on aina niissä. Ei sitä tiedä, jonkun mielestä voi olla Espanjassa asua, enkä tiedä. Mutta Espanjan unohtus vaan oli liian mahdoton. Onneksi näin, koska tällä hetkellä olisi ollut aika paha tilanne, että Umpisuolen pomahtanut Espanjassa. Kai toinen kämppä lienee huikea Hirsitalo Järvenrannan ja ostettu tuupirahoilla. Niin, just näin joo. Tupemasseilla hankittu. Tupemasseja tulee noin 120 kuussa, niin siitä voi jokainen laskea, minkä arvoisen kämpän sillä saa. Jaana lähtee kokkailemaan, tein jonkun piirakan, missä tarpeesta täytyy kaapista ja pakasta. Mukavaa sunnuntai jatkoa. Joo, samoin. Ja mukavia kokkailuja. Mutta ei siinä nyt sinänsä mitään salaisuutta. Meillä oli 10 vuoden säästöbudjetti ja säästettiin kämppää varten. Ja sitten oli se aika niin tehdä se päätös ja se Espanja jäi siitä monien mietteiden jälkeen, niin me päätettiin sitten, että kotimaasta joku halpa kämppä, mitä remontoi, niin se oli se päätös ja siihen päädyttiin. Eli remontti on tässä vielä paljon edessä ja tekemistä, mutta vanhuuden päiville, niin en oikein
Mä mietin sitä, että en mä täällä Tampereella haluaisi olla vanhemmiten. Täällä on liikaa ihmisiä, liikaa porukkaa ja kaiken näköistä, että tää ei ole tiedä. Katissa taitaisi mennä se 120 € pienemmässäkin lainassa jo korkoa. Juu, niin. En asu Helsingissä. Jos Tampere ahistaa K-puolesta, niin mitäs Helsinki sitten? Mutta ei sitä sen enempää. Sanotaan näin, että en asu Tampereella, niin se nyt on riittävä informaatio. Eli minua ei enää voi millään tavalla kutsua tamperelaisen. Aikoinaan sillä tavalla, kun joku kysyy, että oletko tamperelainen, mä sanoin, että mä asun Tampereella, mutta en mä ole tamperelainen, niin nyt mä en edes asu Tampereella, enkä ole tamperelainen, mutta onhan mulla tuossa kuntosalikortti voimassa tämän vuoden vielä, että voi käydä, aina kun täällä liikkuu, niin voi käydä treenailemassa. Eli siinä mielessä. Ja toki ratikoita mä kuvaan tuossa aina, kun mä Tampereella hiihtelen menemään. Jani on paljasjalkainen oululainen. Eikö se ole ikinä tullut mieleen muuttaa pois sieltä Oulusta? No oikeastaan pentuna, kun asun Pohjanmaalla, niin eihän sielläkään kysytty, että muutetaanko Helsingin maalaiskuntaa, vaan siellä oli oli linja-auto pihassa, mihin lastattiin tavarat ja sitten lähdettiin. Ei siinä paljon kysyä, että haluatko jatkaa asumista täällä. Olisi se noin 10-vuotiaana ollut aika kova juttu jäädä yksinään asumaan Pohjanmaalle tyhjää kämppää, että olisi ollut ihan vähän liikaa vaadittu. Varsinkin kun kämppä meni myyntiin. Että ei siinä ollut vaihtoehtoja niin sanotusti. Vanhemmalle jälkeen kun muuttaa, niin voi vähän harkita minne muuttaa, että se on vähän sellainen nyt. Katja on seurannut Vantaa, Espoo, Kirkkonen, Akseli, kyllä tämä Kirkkonen noista paras paikka asua. Niin, se voi olla kyllä, että se on vähän niin kuin kuitenkin pikkukylä noihin kahteen verrattuna, että kompaktis kasassa kaikki. Ainut vaikka siellä raatataan svenskaa, niin se on ehkä huono tuossa Kirkkonummella. Mutta ei kai siinä jos osaa ruotsia, mutta mä oon ihan ei ruotsalainen, mä en osaa kyllä kuin muutaman sanan. Mä muistan aikoinaan, kun koulussa oli sitä ruotsia, niin oli semmoinen vastustus ruotsiin ja englantiin, että niitä ei halunnut edes opetella. Ruotsi varsinkin oli punainen vaate. Katja sanoi, että kyllä täällä kaikki suomea osaa. Mutta Katja, siitähän ei ole kysymys, vaan kyse on siitä, haluuko ne puhua sitä. Eli eikö se Kirkkonummella ole niin liikennemerkit jo ensin lukee ruotsiksi ja sitten suomeksi? Mielestäni näin on. Piiparin on asunut väliin Porvoossa. Joo, Porvo on kai semmoinen aika kompakti kaupunki. Junaratahan sieltä puuttuu. Tai menee siihen junarata, mutta se ei ole aktiivisessa liikenteessä. Muutenhan se olisi kyllä ihan passelipaikka varmaan, mutta sielläkin puhutaan ruotsia. Mutta oliko se Kirkkonummen, Katja, että liikennemerkit, ei kun noin opasteet, tiemerkit on ensin ruotsiksi ja sitten suomeksi. Jotenkin mulla on tämmöinen näkemys, mutta voin toki olla väärässä. Katsotaan, pari naapuria ruotsinkielisiä, että meidän kanssa puhuu aina suomeen. Mä en muista paljonko piti olla ruotsinkielisiä, että noi katuviitat muuttuu ensin ruotsi ja sitten suomi. Siinä oli joku prosenttimäärä. Perhana kun rupeaa selkä hikoilemaan. Mulla on varmaan ollut kuumetta taas ehkä. Ja se laskeutuu, niin nythän on silleen, että kun nuo antibiootit on nyt loppu, niin katsotaan miten tää nouseeko tuo kuume vielä uudestaan. En mä nyt ihan 100% kunnossa vielä ole, mutta tarkkailemme tilannetta. Kyllä tässä vituttaisi lähteä uudestaan sairaalaan.
Vituttaisi kyllä niin, ettei veri kierre. Sahtana sen. Vai harvoin mikä asia vituttaa, mutta se kyllä vituttaa. Katja sanoi, että jos on enemmän ruotsinkielisiä asuja, niin tien nimi on ruotsiksi ja suomenkielisiä se vaihdetaan suomeksi ja samat täällä meidän tiellä. Se on tiepäät eikä vääkänni. Morjesta vaan, Colt. Vointi on ihan ok, että antibiootit loppu. Tänään on ensimmäinen antibioottivapaa päivä. No särkylääkkeet mä lopetin tuossa jo aikaisemmin, että mä en muista mikä päivä vielä otin ton yhden särkylääkkeen, mutta noin 2 särkylääkettä niin mä lopetin tuossa jo aikaisemmin, vaikka pientä vihlointa on, mutta en mä viitti niitä kyllä turhan takia syödä, että jos se on ihan pakko. Sanotaanko, että ihan ok. Eilähän tuli jo ratikoita kuvattua, mutta tuuli oli aika kova. Tuossa on vielä jokunen video lataamatta ratikoita, mutta siitähän se iloksi taas muuttuu. Iiparsot, täällä paistaa aurinko, niin täälläkin näkyisi aurinko loistava. Uuteen aamuun. Kello on vasta 8:10, eli eihän se paljon mitään. Tänään muuten nyt, kun ei ollut pakollista puhelinherätystä, että tulee otettu antibiootit, niin heräsin vasta 7:40 ehkä. Ja sitten menin vessaan, niin sen takia tuo lähetys vähän myöhästyi, kun kesti hieman tuo vessassa. Niin pikkasen myöhästyi, mutta ei pahasti. Nekin hommat saanut hoidettua ja kahvi on juotu ja maitohappopillerin otin tuossa aamusta. Ja kyllä se tästä Coltmani lähtee pikkuhiljaa. Mutta ei tässä nyt ensi viikolla varmaan kuntosalille vielä haaveilla. Että ei tässä ole ihan silleen priimakunnossa vielä. Eikä mä tiedä, onko mä ikinä priimakunnossa. Tarkoitan lähinnä niin kuin normaalikunnossa, niin kyllä siihen vielä on matkaa, että voisi lampsuttaa menemään ihan sille iloisella mielellä. Mutta katsotaan, jos tänään saisi jotkut verkkarit hommattua. Ja sitten mulla on Kemun lenkkarit kaapissa. Mä koen ne vähän jollain tavalla työlääksi, mutta katsotaan nyt. Mitäs Piipari, jos mä ostan verkkarit, niin mihin mä pistän mun puhelimen? Pitääkö mun yölaukku laittaa päälle? Se vähän painaa kyllä tuonne mahaan, että mä en oikein tiedä sitten, että miesten olkalaukku, niin olisiko se sitten. Nämä on vaikeita asioita. Toi on pirun keksintö toi kännykkä, kun se on aina mukana. Kävely on hyvä liikunta, on se näin alkuun joo. Eilen olisi tullut enemmänkin käveltyä, mutta tuuli niin paljon, että oli pakko todeta, että ei ehkä tänään ole se hyvä päivä. Monetas nuo kisat muuten alkaa tänään? Eikö se alkaako aamusta vai illasta? Et siinähän on vähän ohjelmaa päivälle sitten jonkin asteista. Ai niin, kukaan ei laittanut, että haluan nähdä shorts-videon, jos mä ostan tänään verkkarit, niin kukaan ei laittanut. Jumalauta, hyvä, se helpottaa, ei tarvitse ottaa shorts-videoa. Katja sanoi, että joo, tietoturva epähyppänenkin sanoi, että pitää teettää puvun taakki aina sen kännykkäkoon vuoksi uudestaan, kun se mahdottava povari. Niin. Mediapersona Henry Auslet sanoi sitä miesten olkalaukkoa hintin laukoksi. Kisat alkaa 10, joo. Niin, no en mä tiedä, onko se näin, että
Minkä takia vyölaukkua ja miesten olkalaukkua haukutaan? Ne on hyvin käteviä pitää tavaraitaan. Mun mielestä junttimaisempaa on se helvetin lompakko takataskussa. Ei sen juntimpaa esinettä ole, kun pistää vanhat veikkauslaput lompakkoon ja työntää sen lompakko sinne takataskuun. Niin se on kyllä junttimaisin asuste, mitä voi olla. Mä oon sitä mieltä kyllä. Ei sen juntimpi voi olla kuin lompakko takataskussa. Kukas teistä myöntää, että on lompakko takataskussa? Myöntääkö Katja ensimmäisenä? No tuskin. Mutta siis periaatteessa nuoriso on siirtynyt tästä lompakkoa takataskussa, niin nuoriso pitää kännykkää takataskussa. Ja kyllä mä oon ihmetellyt, kun nuoriso painaa kännykkä takataskussa ja kun ne menee istumaan, niin istuuko ne kuinka monta kertaa sen rikki ton puhelimensa. Katja Henkala on muutenkin kovat mielipiteet, koska hän voi. Niin, hän haluaa antaa radikaalia mielipiteitä, että joku ostaisi hänen kirjojaan. Että se tietysti on näin. Jani sanoi, että lompakko voi takataskussa, kun se on ketjulla kiinni. En tiedä, mun mielestä se on vähän junttia sekin, jos se loikkuu tuo ketju vielä sinne lompakkoon. Niin se on vielä juntimpi näkymä kyllä. Katsotaan, että lompakko käännyttä takaisin, se on huono idea näinä aikoina. Niin. Niin. Sehän voi olla näinkin, joo. Nuorisohan pitää sitä takataskussa ja se mua aina ihmetyttää, mutta nuoriso on nuorisoa. On sitä itsekin joskus ollut nuori eikä paljon järkeä ollut toiminnoissa. Jos mietitte, että Suomessakin nuoriso kulkee ilman sukkia talvella ja sitten kännykkä takataskussa, niin joo. Mutta nuoriso on nuoriso. Se on näin ymmärrettävä vaan. Eli ei paheksuta, vaan ihmetellään vaan. Kyllä mä muistan itsekin nuorena, niin tuli talvella teepaita päällä, oltiin jo farkkutakki, että jumalauta, että siitä on kyllä ollut kyllä järkevät asusteet. Ja liian kireet farkut tietysti, kun piti olla ne pillihousut tai jotkut sen tyyliset. On se ollut kauhean näky, kun ajattelee. Omalla tavallaan toi Rauli Pättinkö laulaa sen viilaten ja höyleten, niin siinä on vähän semmoista asustetta, että liian kireä paita ja maha näkyy ja Katsotaan päivällä, jos käyn kaverin kanssa safkalla, niin otan käsilaukun mukaan, mutta joskus harvoin yksin duuniin Ulinen stadin, niin kortti ja kännykkä on taskussa, ihan etutaskussa. Joo. Mutta kyllähän se kännykkä vähän semmoinen rasite on mukana loppupeleissä, että mihin taskuun sen laitat ja niin edespäin. Se oli vielä hyvä se Nokia 2110, että se oli semmoinen pieni ja kevyt, se oli helppo sujauttaa taskuun, mutta nämä nykyiset mullakin on toi Samsung, niin se painaa ihan helvetin paljon. Muistelijassa tytär lähtee kuukauden päästä Shanghaiin, niin ohjeisti, että mitään ei sitten pidetä takataskuissa eikä yksin liikuta kaupungilla. Se on ihan hyvät ohjeet. Ohjeet kyllä annettu. Katja, se on se rasite, mutta pakko olla, että saa taksin tilattua luotettavalta firmalta. Mä muutin näin viime yönä semmoista unta, että mä olin Helsingissä ja mä olin siinä no missä toi Sturenkatu tulee tonne tonne Hämeentielle. Eikö se Sturenkatu tule Hämeentielle siinä? Suurin piirtein, no siinä kohdin suurin piirtein. Niin otin taksin siitä ja sitten lähdin taksin kyydissä ajamaan ja se ajoi 4,5 kilometriä. Mä ajoin niin parempaan ratikkaan, ratikkauni siis.
Mä ajoin sen taksilla parempaan ratikkaan ja sitten tuo taksikuski sanoi, että 450 euroa. Mä sanoin, että no en ikinä maksa semmoista summaa. Et eihän tuosta tullut kuin 4,5 kilometriä. Niin sehän meni väittelyksi ja taksikuski soitti siihen poliisit ja sitten poliisi tuli siihen. Niin poliisi sanoi mulle, että hän ei suostu kommentoimaan. Ja niin sitten siihen tuli jotain muita taksikuskeja ja kauhea palatus oli menossa, niin mä lähdin vaan kävelemään siitä pois sitten. En maksanut sitä 4,5 kilometriä millään tavalla. Mielenkiintoinen uni. Mutta olipa kunnon hinnat. Oli joo, kyllä. Kyllä. Kun mä mietin, että siinä taulussa kyllä 40 siinä taksitaulussa, mä mietin, että aika kova hinta on kyllä tästä matkasta. Mutta sitten taksikoski sanoikin, että 450. Joo, niin Ari Korvan hinnat oli unessa jo. Niin, kyllä. Mutta ei ollut kyllä Ari Korva kuskina, oli ihan suomalainen nuori jätkä oli kuskina, Jolppi oli kuskina, mutta mielenkiintoisia unia kyllä. Heipä hei vaan ja God morgon. Joo, unet on kyllä kivoja, kun niitä muistaa vielä. Ne on ne aika hauskoja, että mikä se ajatus siinä on ollut sitten. Ehkä se liittyy tähän tulevaan sairaalalaskuun, paljon se sitten tulee olemaan. Saa nähdä. Mutta kyllä se sen arvoista on, että vaikka ruoka oli kyllä se oli niin kuin aika hirveetä se, kun mä olin niin kuin sose-ruualla. Eli en saanut kiinteitä ruokaa ollenkaan. Parina viimeisellä päivänä olisi saanut leipää, mutta mä en niitäkään ottanut sitten. Niin, en kokenut hyväksi. Morjesta vaan Kai Mikaeli. Porin kahvia tippumaan Oulussa komia keli, voi käydä lenkillä, kunhan tässä ehtii. Joo, mä itsekin aion mennä vähän kävelemään ja katsoa verkkahousuja, jos löytyisi jostain. Sai sitten kevään tästä aloitettua kivasti nyt. Nythän on hyvä lähtö tähän kevääseen kyllä. Paino on pudonnut 6 kiloa ja nyt ei ainakaan luulisi, että umpisuoli heti paukahtaa. Että olettaisiin ainakin, että se pysyisi nyt paukahtamatta. Mutta eipä näistä tiedä. Kertaus on opintojen äiti. Tästä pitäisi katsoa muuten kuume. Eilen otin viimeksi antibiootin, niin katsotaan mitä se näyttää. Selkä mulla on ainakin märkä jostain syystä. Että jotain tässä on menossa. Kai sä oot liukasta Oulussakin, mulla on Temusta tilatut liukuesteet kenkäpohji. Okei. Mulla on siis kotisukissa on liukuesteet. Joo. No niin. Joo, mä oon itsekin muuttanut pois Tampereelta Pohjanmaalle, mutta sen tarkemmin en sano kyllä, mutta Pohjanmaalle. Se on iso käsite. Eli jälleen ollaan pohjalainen. Nuorena on pohjalainen vanhalla iällä, eli tulo ja lähtö on niin sanotusti Pohjanmaalla tapahtunut. Joo. En tiedä, kai se veri vetää sitten sinne, kun on syntynyt Pohjanmaalle, että sitten vanhemmalla iällä tuntuu takaisin Pohjanmaalle. Että kai se veri vetää. On Tampere kiva paikka asua, en mä sitä sano, mutta se vaan se tie on nyt kävelty loppuun. Ei mitään raamaa eikä muuta, vaan haluaa päästä takaisin Pohjanmaalle, on voimistanut liikaa vuosien aikana. No niin. 36 ja 2, eli tämä on ihan kohtuullinen.
Eilen muuten, oliko eilen vai toissapäivänä, 34 ja vähän päälle lämpöä. Mulla oli siis alilämpöä aika paljon. Mutta se on siitä sitten paikkaantunut. Katja sanoi, että jos täällä on vielä Jonnea, niin kannattaa lähteä opiskelemaan sille alalle, joka tukee jäänmurtajien tekemistä. Siinä on Suomella tulevaisuus. Ei ollut 36 ja 6, vai mitä toi nyt oli? Oliko se 36 ja 4 vai 2, jompikumpi? Ai että kiva sunnuntaipäivä ja saa olla rennosti eikä tarvitse koko ajan miettiä, että milloin se antibiootti pitää ottaa. Sekin on aikamoinen rasite toi. Ja helvetin pahaa toi antibiootti. Huhhuh. Mutta onhan se tehokas kyllä. Mutta kyllähän tässä tällä antibioottikuurilla, kun suona ei vedetty antibioottia ja sitten on syöty, niin kyllähän tässä kaikki hyppykupat on nyt lähtenyt, mitä on ollut. Että tautivapaa mies niin sanotusti ainakin jonkun aikaa. Katsotaan, että aurinko paistaa ja toivottavasti ei tule takatalvia, kun kurjetkin jo palasi. Joo, se olisi hienoa kyllä, että se tästä jatkus hyvissä merkeissä. Muistaa, että tänään tulee kivasti urheilua, yleisurheilua, naisten 50 kilometriä ja jalkapallo. Onko naisten 50 ketään suomalaisia mukana? Suomalaisten kunto ei taida oikein riittää 50 hiihtoon. Katja sanoi, että tuolla antibioottimäärällä lähti kyllä kaikki ja varsinkin sulla, kun oli niitä popsunut vuosikymmeniä. Se on totta joo, se on totta kyllä. Siellä lähti kaikki hyppykupat lähti menemään ja muut mitä on ollut niin ei pitäisi olla kyllä mitään se on tässä vähän hirvittää, että jos nyt tulisi joku influenssa tähän vielä päälle, niin sitten olisi kyllä täydellistä settiä, mutta kyllä mä ajattelin nyt, että mä rupean kasvomaskia käyttämään tässä keväällä jonkun aikaa. Että ei nyt viitti ottaa mitään kyllä. Mua ei ole rokotettu nyt, niin ei tässä kyllä viittisi mitään influenssaa ottaa. Muistelin, että on siellä 3 suomalaista. Okei. Onko niillä kerran mahdollisuuksia? Katsotaan muuten paljon yläpeukkuja arvoisat katsojat on tullut, että onko niitä tullut hyvin huonosti vai kohtuullisesti. 10 yläpeukkua, no se on ihan hyvin kyllä. Se on ihan kohtuullisesti. Katsotaan, että nyt pitäisi varaa julkisia paikkoja, jos tuossa oli uutisissa, että influenssarokotusta ei päde tähän virukseen. Joo, varoa siis julkisia paikkoja. Niin, se on varmaan näin, että viruskannat muuttuu ja nyt kun on nuo hiihtolomat ollut pitkin Suomeen, niin kyllä se on tuonut tauteja taas paljon. Muistan, että Pärmäkoski niistä paras, olisiko saamat 10 sakkiin. Okei, joo, ettei mitään kärkipäähän kuitenkaan. Onko toi seitteenottelu, vai miten naisten seitteenottelu, niin onko se nyt aamusta kisaamassa vai iltakisaamassa? Mikä tämä nyt oli, tämä Vänninen vai Vanninen, mikä tämä oli? Onko tämä nyt aamusta jo kisaamassa? Naisten 5 ottelu 10 jälkeen ekat lajit. Okei, joo 10, että siis alkaa, niin tuossa menee aamu kivasti.
Katsotaan oikeasti, kun naisilla 50 kilometrin hiihto, eikö se ennen ollut lyhytkäisempi, vaan miehillä 50? Vaikka on tullut sen verran kauan huudettu tasa-arvo. Naisilla oli aikoinaan Katja 30 hiihto ja miehillä 50. Silloin kun näitä takalat ja riihivuoret hiihti, niin naiset hiihti se on 30 kilometriä ja miehillä oli 50. Mutta onko nyt, että se tasa-arvo on noussut, että 50kin vetää naiset? Mä muuten katsoin vahingossa eilen, kun mä odotin putousohjelmaa, mä katsoin sen Summit Suomi, niin kyllä voi olla harvinaisen typerä ohjelma toi. Eihän siinä tapahdu mitään. Porukka menee reppo selässä ja sitten ne pääsee pisteeseen syömään ruokia ja sitten joku putoo pois. Ja nytkin joku siinä luovutti, eli mikä ton ohjelman idea? No eihän tuossa ole mitään ideaa. Täysin typerä ohjelma. Siinä ei ole mitään jännitystä, siinä ei ole kunnon kilpailua. Ja en tiedä, miksi tuommoinen ohjelma on tehty. Olisiko ulkomainen versio vähän parempi, mutta tämä suomalainen versio tämä on ihan lälläri. Muistan Jouha, Carlson, Andersson, Dickes, siitä löytyy mitalistit. Sanoppa Uisteli nyt, monesko Pärmäkoski on? Sinun suora arviosi, Pärmäkosken sijoitus. Minä sanoisin tällä hetkellä, että hän on 7, mutta 5-7 voisi olla. Ei perkele, muutan kantaani, Pärmäkoski on 3. Pärmäkoski jostaa yllätyspronssit. Mitäs sanot siihen, Uistelija? Pärmäkoski nappaa yllätyspronssi. Tai joku muu suomalainen. Suomalaiset on nyt venynyt muuallakin, niin miksei ne tuollakin voisi vähän venyä. Ei ole ainakaan voittaja suosikkipaineita. Joo. Mutta kyllähän periaatteessa naiset jaksaa hiihtää 50 siinä kuin miehetkin, eikä siinä mitään teknisesti eroa sen kummemmin. Vauhti tietysti voi olla hitaampi, mutta usein Pärmä on vähän raskasta, kun ne hiihtää sinne puuroiseen vesikeliin. Niin, mutta onhan sillä sitten varmaan voimaa kuitenkin siellä taustalla, että vaikea sanoa kyllä. Ja nykypäivänä taitaa nuo voitelijat olla niin hyviä kyllä, että monestikaan se ei ole pelkästään sen kelin varassa, että onhan se kehittynyt paljon. Se on just hienoa, Uistelija, kun ei odota tuolta kisalta mitään, niin se yllätys maistuu paremmalta aina. Aina noin selostajat ei vaan vouhottaisi niin paljon tuossa. Niin Mutta joo, mä taidan lopettaa tässä aamuhöpöttelyt ja valmistautua tuohon urheilun seuraamiseen. Ja kiitos kaikille aamuseurassa olijoita. Tässä tämän aamupäivän kivasti menee, niin tästä on kiva pomppaa sitten liikenteeseen. Niin joo, antibiootit on loppu ja olo on ihan ok. Et ehkä se tästä elämä vie mies mennessään. Mulla on siis 2 kertaa tässä elämässä ollut se, että on mennyt henki lähteä. Silloin 40-vuotiaana mun keuhkot niin oli homekämppä, niin keuhkot hajosi ja elimistön vastustuskyky romahti täysin. Se oli 3 vuoden setti. Ja nyt oli tämä toinen kerta, kun vitkuttelin sairaalaan menoa, kun tämä umpisoli pääsi puhkeen ja aiheuttui kovan tulehduksen, niin tämä oli se toinen kerta nyt sitten. Et 2 kertaa on käyty
käyty siellä rajan läheisyydessä. Toivotaan nyt, ettei tarvitse heti uudestaan mennä, mutta elämä on tällaista. Eihän näitä etukäteen ole käsikirjoitettu, eikä voi tietää. Kyllähän tähän ikään jo sattuu kaiken näköistä. Nuoremmilla nämä on monet asiat vielä edessäpäin. Ja tsemppiä sinne. Muistakaa mennä ajoissa lääkäriin, kun on ongelmia. Näin jälkiviisaasti helppo sanoa. Itse olin niin typerä, etten ymmärtänyt heti mennä, mutta tästä voitte, älkää tehkö niin kuin minä tein. Joo. Mutta hei, kiitos kaikille ja mukavaa sunnuntai jatkoa.